eivät olleet lainkaan hyvillään asiasta. He alkoivat heti miettiä, kuinka pääsisivät Danielista eroon. Voi ei, huono homma kun nyt saikin Daniel paikan sun ja mun. Voi ei, huono homma on, me kuinka tästä selvitään. Voi ei, huono homma kun nyt saikin Daniel paikan sun ja mun. Voi ei, huono homma on, me kuinka tästä selvitään. Voi ei, huono homma kun nyt saikin Daniel paikan sun ja mun. Voi ei, huono homma on, me kuinka tästä selvitään. Voi ei, huono homma kun nyt saikin Daniel paikan sun ja mun. Voi ei, huono homma on, me kuinka tästä selvitään. Koska meillä on aika kyllä vaikka koko yö, niin voitais odotella, että krokotiili syö. Ja aavikolle kamelilla se vois vaikka kuljettaa ja sitten erämaassa yksinänsä hikoilla se saa. Syökö munkkirinkilöitä, kunnes halkeaa joo ja korviin pannaan juustoa ja muuta tahmeaa. Sekä tehdään siitä kynnysmatto, taikka viedään Saharaa, mut kunhan siitä jollain keinoin eroon voitais päästä vaan. Tai... Niin? Joo. Hyvä idea. Kierroa! Ja se ehkä Voisi toimia! sitten tehdään sitä kynnysmatto taikka viedään Saharaa, mut kunhan siitä jollain keinoin eroon voitais päästä vaan. Seuraavana aamuna neuvonantajat saapuivat kuninkaan eteen mustamaalatakseen Danielin maineen. Mitä asia ne koskee?